Eli ensimmäinen asia, mikä on muuttunut, on tämä taka-akseli täällä. Eli tästähän nyt on jäänyt ulommaiset kääntöpyörät kokonaan pois. Ja tämä tähtää siihen, että tämä alusta pääsee vapaammin kääntyille. Ja toinen juttu on sitten, että kun tulee se taittuva tela, eli flexihetke, niin sehän taipuu tavallaan täältä reunasta näin, niin kuin tämä käsi tekee. Niin tämähän löysi jonkun verran hanttiin tässä tämä tukipyörä, mikä on. Eli tässähän nyt tämä alustan se tärkein pääpointti on. Eli tässä on vakio takapukki ja tässä on tämä D-motion, eli kaikki tämä liikehän lähtee tästä silmänivelestä, mikä on tässä takapukin alapäässä tai sanotaanko näitä puolivälissä. Eli pukki kiinnittyy täältä liukurunkoihin ja tästä se menee tuonne runkoon ja tässä välillä on nivel, joka mahdollistaa tämän sivuuttaisen liikkeen. Ja tämä sivuuttainen liike tässä pukissa itsessään on tällä hetkellä, kun tämä on irti, niin huomattavasti isompi mitä siinä vaiheessa, kun se laitetaan paikalle. Eli todellisuudessa alusta tekee vain jotakin tämän kaltaista liikettä. Tämä pääsee kuitenkin näin irtolla tekemään huomattavasti isomman liikkeen. Ihan niin kuin merkittäviä määriä, eli normaali alustassahan tämä pukkihan ei tietenkään liiku näin. Niin, eli nyt meillä on käsissä nämä T-motin etupukit, tai toi on T-motin, ja tässä mikä mulla kädessä on Freeride eli SC5-alusta vakio etupukki. Tuosta näkyy, että tämä alempi akselipätkähän on ihan yhtenäinen täällä, eli minkäännäköisiä katkoja eikä muuta. Eli tuo T-motin pukkihan on poikki ikään kuin tästä. Ja tuo T-motin pukki tuosta käsiin. Nyt nähdään muutamia eroja. Eli tämä pukki on, tai tämä yhdysputki on täällä littiä. Kuulostaa ohuelta ja kevyeltä. On just oikeita paikkoja keventää kelekkoja alustan komponentit. Eli nyt tää menee tää takapukki tänne asennukseen, eli sehän asentuu ihan samoille sijoille tänne. Samat pultit, jos toiselta puolella näkyy puuttuva itse asiassa prikka. Tänne pistetään kiinni samoihin reikiin. Käytetään samaa sisäakselia mitä tuossa vanhassa takapukissa. No laitetaan sille jopa hirviän äärettä ja muhtereita, mitkä ei oikeesti passata hallusta ollenkaan. Ei, tuo musta rauha. Mennäänkö siitä? Jippo niin monta. Ruovuudesta ei voi pistää. Tarran paikka. Tärkeimpiä on, että osia pistetään roskiin sitä myöten, kun niitä otetaan pois. Panna ylöspäin. Ja panna alas. Hyvä! Ai. Eikä tässähän nyt tulee aika paljon tavaraa matkassa tässä pukkisarjassa, mikä on näissä ihme. Kaikkiahan tässä ei ole siis tarttenut, mutta hintansa nähdään, eli tämähän maksaa 500 € tämä sarja noin suunnin piirtein. Ja siinä tulee mukana muun muassa nämä rullat, jotka on, näissä nyt ei ole noihin vakioihin mitään muuta eroa, kun tää on tämmöisiä jänniä reikiä purattu jonkun verran. Sitten tulee reaktiotangot, mitkä oli täysin identtiset. Sitten tietenkin tuo etupukki, takapukki. Sitten lisäksi tulee etupukin rajoitinremmi, joka sekin maksaa jo useamman kympin, jos käy kaupasta ostaa irtona. Samaten kuin takakääntöpyörät, nämähän maksaa painonsa verran kultaa. Eli voi puhua aika edullisesta sarjasta sinänsä. Eikä tässä vielä kaikki. Tuleehan tässä kitissä mukana myös T-motionin tarra.